Jes, se on amppurulaa. Eli örinämusiikki on hevimusiikin tämmöinen alalahko, eli kaikki hevi ei ole örinää, mutta melkein voi sanoa, että kaikki örinä on heviä. Ja ne, ketkä kuuntelee örinämuheviä, ne tykkää siitä, mutta aika monelle on tällainen tilanne tuttu, kun sä yrität opettaa jotakin ihmistä kuuntelemaan örinää, niin on tällainen tilanne hyvin tuttu. Elikkä, mehän oltiin meidän keikalla. Muistat sä? Tää on vähän saman tyylistä. Siitä on Punun haluaa opettanut, mutta niin näen, niin tässä on sitä, mikä tää niinku erottaa, on just toi ääni, toi laulu ja kaikki, että niin kun tykkäät, niin täällä on pittejä. Sä tykkäät tosta kitarasta, eiks tykkää? Joo. No, kuten nyt kun se alkaa laulaa, niin sit se muuttuu niinku muu aateliseksi. Mikä on se Children of Punun juttu? Kuuntelen, nyt lähtee, kuuntelen, että tykkää. Ei vitsi, eihän tätä pysty kuuntelemaan. Ihan sitä hirveetä örinää. Miksei ne laula... omaa örinää? No, miksei ne laulaa niinku normaalisti? No kun tää ei oo Iron Maiden, vaan tää on Children of Bodomia örinää. Niin sä tosiaan ei, tykkää. Ei, voidaan laittaa tämän. No, laitetaan jotain. Mä todella kiitän. Niitä tuli paljon ehdotuksia näistä biiseistä. Ja kun mä kävin läpi niitä biisejä, ja mä tiedän, että tosiaan niin kuin huomasitte, mun tyttöystävä ei juurikaan tykkää örinästä. Mä kuuntelin Cannibal Corpsea, sitten mä huomasin, että hän oli koiraa viemässä. Kuulin, että hän tuli eteiseen, mä laitoin näkkiä sen pois päältä. Niin hänen reaktionsa oli, että hai, sä et ajakkaan partaa. Parran ajo ja Cannibal Corpse. Toimikohan ne yhteen? Kysyä, loukkaisiko toi sua toi Cannibal Corpse? No ei, miksi? Miksi? Mä tiedän, kuinka tärkeä bändi se on. On sitä, mutta kaikki on huumoreja kumminkin. Niin kato, Cannibal Corpsen jätkät itsekin ottaa sen huumoreja. Ottaa joo, mä oon käsittelyssä, siksi mä uskon sen laittaa tuon noin. Sori, jos joku teistä pahotti mielensä siitä. No eihän. Mut mitä jäpäniini, milloin sä oot alkanut itse dikkailemaan örinästä? Mulle se on itse asiassa, ottaen huomioon mun iän ja kauan mä oon metalliin kuunnellut. Black Sabbathia ihan pikkupojasta asti. Mutta jäbä on enemmän kuunnellut erinää, kyllä. No mulla oli semmoinen kausi, Sepultura oli paras bändi ja kaikki mun bändit tuli huonoja, missä ei yristy. Ja minkä takia, siis mua vähän niin kuin kiinnostaa myös kun mielipide siihen, että miksi se sitten, miten sä niin kuin löysit sen örinän tai sillä lailla. Koska mä itse on nyt kanssa, mulla on vähän sama dilemma, mä dikkaan Maidenista, mä dikkaan Metallicasta, mä dikkaan Black Sabbathista, näistä vanhoista. Mut sit taas uusia heavy-bändejä, jotka ei örise, niin mun on tosi vaikea ottaa niitä vastaan. Joo. No mulla on ehkä helpompi, kun minä ikinä on sanoja kuunnellut musiikkaa. Niin se on ihan sama, mitä ne laulajat ylisee siellä. Niin. Ja se on muutenkin enemmänkin sitten semmonen rytmillinen soitin siinä. Itse on rumpali, niin kato. Niin se laulu muuttuu niinku rytmiksi. Niin, että sä häät sitten sen rytmin kautta. Niin. Ja sitten... Niin, en tiedä. Kyllä mullakin kesti, niin kuin mikä alussa digannut yhtään. Minä kuuntelin Metallicaa ja tämmöistä. Sitten mulla oli Sepultura yksi kasetti kauan aikaa. Ennen kuin minä sitten jouduin jonnekin perheen kanssa jonnekin reissulle. Ja sitten mulla oli aikaa kuunnella musiikkia korvalappusta. Ja minä digkaan Sepulturasta. En tiedä, johtuiko sitä reissusta vai miksi, mutta... Reissu oli tarpeeksi ahdistava. Just ahdistava näin. Musa löysi paikka. Se oli tämmöinen... Karavaan, mikä se on se auto? Niin, matka-auto. Niin, semmoista tiedän sitä. Pienessä, haluat sulkea tuon oman maailman. Sinne teinipoikana. Sinne niin kyllä, joo, kyllä se on joku tämmöinen juttu. Mutta ei. Mitä mieltä sä oot niin noista biiseistä, mitä ehdotettiin? Ihan hyviä, mutta siinä ei ollut yhtään old schoolia. Kaikki oli jotain uusia. Hei, me kaivetaan joku sun old schoolia. Me kaivetaan, mutta nyt te kuunnellaan pätkä Amorphisin biitä. Me kuunnellaan niinku pätkän. Me
kuunneltiin siis koko biisit ja vaan pienen klipin. Ja nyt en muista, et sä kyllä kuitenkaan muista, mutta me analysoidaan nyt lähinnä sitä laulua. Sulla oli vähän niinku, no kerro nyt mitä sulla oli sanottava tosta biisistä. No en sano, no minun mielestä se oli tylsä intro ja sun muuta peruskauraa, örinä, säkeistöt ja kertsit. Mitä se örinä? Oliko örinä onnistunut? Oli hyvä laulaja. Siis ehdottomasti Amorphix tosi hyvä Tomi laulaja. Joutsen. Eikö se ole Tomi Joutsen korjattu? Ilmeisesti joo. Etää kliinit hyvin, örisee hyvin. Sanoista saa melkein selvää. Tykkäsit sä hänen kliineistä? Ne oli paremmat entä örinät varmaan. Kyllä niin, niin, niin. Tosi hyvä kliini. Mielestäni kliineissä ei ollut mitään vikaa, mutta se örinä oli parempaa. Tai siis silleen, että... Kummakin siltä onnistuu selvästikin. Se oli vähän semmoista murisevaa mun mielestä. Joo. Mutta se on justi ehkä, että saako sanoista selvää, että sitä mien tarpeeksi kuunnellut ja tuli live. Niin. Sitten mä hain näitä live-klippejä. Niin. Niissä saa vielä vähemmän selvää. Mutta miten meillä tuo, meneekö jatkoon? No menee jatkoon. No niin, se oli siinä. Ja Slaveppi ehdotti seuraavan biisin. Arch enemy, no gods, no masters, once human. Eli nyt tulee klippi siitä. Noniin, sulla oli paljonkin sanottavaa. Ja... No mitä sulla on sanottavaa? No siis, mä en ole niin hirveästi, mua harmittaa, että mun piti mennä Arch Enemyn keikalle, mutta en mä mennyt. Syy oli, että työvuorolista oli semmoinen, että en päässyt. En mä ole kyllä hirveästi anonutkaan sitä vapaaksi, mutta siellä on ollut Amarttikin, mutta en mennyt. Mä pidän ja dikkaan, mutta ei ole semmoinen ehkä ihan tärkeimpiä biisejä. Tähän uuteen vokalistiin en ole niin tutustunut, mun mielestä se vanhempi oli vähän ehkä. No kun näin miekin muisti, että se oli enemmän niinkö tykimpi se vanha. Että tuo kuulosti enemmänkin niinkö black metal laulajalta tai nuorelta teinipojalta, jolla ei ole vielä äänenmurrosta tullut. Ja sen kyllä kuulin läpi siitä. Ja niin sä tunnistit heti, että se on heti, tai ei siis, tai poika. Niin. Mutta ei mies missään tapauksessa. Vanha laulaja sitä ei edes erottanut muistaakseni, niin, mitä mie muistan. Niin, niin. Et se oli paljon uskottavampi, että tämä ei kyllä meikältä meidän jatkoa yhtään. Eikö meidän? Ei pystyisi kuuntelemaan yhtään. Mä kyllä laitan jatkoa. Elää! Kyllä. Minkä toleranssi? Kaikki jatkoa vaan? No ei. Elikkä, nyt seuraavaksi me otetaan semmoinen meitsin, mikä sai mut kuuntelemaan enemmän tällaista örinää. Pidä nyt mölyt mahassa sinä siinä. Me katsottiin tämä klippi. Ja nyt te tekin katsotte tämän klipin. Eli August Burns Red Whitewashed. Valkopesty. No niin. No en tykännyt siitä laulajasta silleen kauheasti. No mikäs siinä nyt mättäisi? No sen, niin kuin jos Örinä laulajia, niin tuo oli niin kuin huutoa. Niin, mutta se oli niin, selkeätä huutoa. Oli selkeä ja se oli te voitte korkeata siellä, että musta tuntuu, että mä oon käsittänyt väärin. Tämä ei ole Örinävän karjulta tai niin. Screamia. Niin. Tämä on Screamia. Niin. Mutta kyllä munkin mielestä se on ihan täysin eri kuin Toni Joutsenessa. Joutsen niin vetää niin kuin... Plus ja laulaa kliinisti, hienosti ja tälleen. Mutta onhan toi tietysti vähän erilaiset musat kuin tämä Samorfissi. Kyllä. Ja toi ei käsittääkseni ihan heviä ole vaan hardcore vai jotain sellaista. Joo. Niin. Mutta no, se laula... Nyt kylmä kysymys. No sano laulajasta. No ei mene mulla jatkoa. Ei, no niin, sitä mä olin hakemassa. Niin. Mä laitan kyllä jatkoa. Meillä on ollut antoisa ilta, kun me ollaan käyty läpi näitä biisejä. Ja me ei oikein löydetty sellaista, tai siis siellä oli paljon hyviä, mutta me ei oikein keretty paneutua niihin, että me oltaisiin pystytty antaa analyysi. Siksi mä otin tuon August Burns Redin ABRn klassikon. Ja R, mitäs me kuunnellaan seuraavaksi? Lamp of Godia. Mikä se biisi nyt oli? As a Ballast Burn, muistaakseni. Niin oli joo. Eikä siitä pieni klippi nyt. Psst!
Pointtina oli nyt se, että kyllä mä tämän tunnen. Niin joo, siihen tiesin. Mut mä en ole hirveästi kuunnellut, mun mielestä tämä on aika kaakia. Ja kyllä täytyy sanoa, että aika laista eri lailla, että kun esimerkiksi tuo August Blood Red, lähempänä sitä, just tuo rytmi ja kaikki, mutta selkeästi niin kuin hevimäisempää. Tuo August Blood Red ei ole niin hevimäistä. No, joo, se on erilaista. Ja nyt mä nyt puhun niin kuin, jos niin kuin tästä rytmipohjasta, mutta laulu niin joo, kyllä hirmu iso ero. Hirmu iso ero. Ootte sitten samaa mieltä. Hirmu iso ero. Joo, se on vähän erilainen se lauluääni, kumminkin, kun Örinänsäkin on vivahteita. Niin. Sillä on kumminkin semmoinen omanlainen soundi, mikä kyllä huomaa. Joo. Niin sen takia minä vähän niin kuin valittiin tämä. Ei mitenkään, niin kuin, että se on paras biisi tai mitään, mutta... Haluaisit vähän niin kuin tuoda tätä esiin. Niin, että erilaista niin kuin soundimaailmaa. Joo. Mitä mieltä, kai sä tiesit, että se on tullut Suomeen, Lamb of God? Enpä tiennyt vasta, kun siihen kerroit. Taisi olla Creator, mikä kanssa oli. Ai, Creatori kanssa. Se oli kanssa mukana ehkä. Mä en ole ihan varma, mutta mä luulen, että on. Okei. Okay. Oli tai ei. Lähetkö messiin? Ehdottomasti. Lähetään. Hieno juttu. Hei, nähdään siellä. Joo. Moni, moi. Tule eteen. No niin, nyt on tullut aika meidän viimeisen klipin. Ja... Joo. Mikä se oli se, sä sanoit äsken? Lamb of God. Eikö sitä ennen? Tule kissalle. Mitä niin sanoin? Tule tänne. Hei, me otetaan takas se klippi. Klippiin. Otetaan, mitä hän sanoi. Keskittykään johonkin muuhun. Mitä? Mikä? Joo.